No niin, Elvis Moskovassa. Pieni tauko! Siirtykää seuraavalle tolpalle sinne. Kukaan sieltä ei kuole! Kaikki on kuolemattomia tässä pelissä! Sitten pitää mennä. Sormus on siellä lipussa. Hyvä. Sitten pitää lähteä takaisin. No niin, sit mennään. Perillä Moskovassa. Aivan loistavaa. Selvisit. Yksi, kaksi, kolme. Aika hyvin vielä. Enää tunne. Kuu päivä ottaa tosi sinut. Niin suuhun meni.